Marko! Marko, hei! Mikä sua vaivaa? Hengittää. Hei! Hei! Marko! Mitä sä hommaat? Mä luulin, että sulla on joku hätä täällä. Jos tää olisi ollut oikea tilanne, olisitko sä osannut toimia oikealla tavalla? Kato! Moro! Moro! Mitä äijä? Eihän tässä vapaa-päivää viettele. Mitäs sulla? Ihan sama, vapaa-päivällä. Mä just mietin tässä, että pitäisi keksiä jotakin tosi järkevää, mihin tämän kaiken ajan ja energia voisi nyt kanavoida. Millä voisi auttaa paljon ihmisiä. Ja se ei maksaisi kellekään yhtään mitään. Hassua, kun muuten otit puheeksi. Mulla olisi hyvä idea sulle. Oot sä valmis? Morjesta, mä oon Marko MA Healthcareista. Ja Jari, Medimusikasta moro. Uskalla auttaa. Älä jätä pulaan. Medimusika yhteistyössä MA Healthcarein kanssa ylläpitää ja tuottaa sisältöä Uskalla auttaa, älä jätä pulaan portaaliin Facebookiin. Tässä ilmaisessa interaktiivisessa portaalissa keskitytään ensiapuun, ennaltaehkäisyyn ja terveystietoon. Ja kaikki tää just teille Facebookissa. Eli tämä ensiapuosuus, tämä pitää sisällään erilaisia ohjeita, miten toimitaan onnettomuuksissa, tapaturmissa, sairaskohtauksissa. Me tuodaan teille tämän portaalin avulla uusimmat hoito-ohjeet näissä edellä mainituissa tilanteissa. Ennaltaehkäisy on parasta ensiapua. Ennaltaehkäisyosiossa me tuodaan teille vinkkejä, toimintamalleja siihen, miten ennaltaehkäistä onnettomuuksia, tapaturmia, sairaskohtauksia. Ja käytetään eri alojen ammattilaisia hyödyksi tässä. Tässä terveystieto-osiossa me keskitytään erilaisiin suosituksiin ja faktoihin, mitä liittyy terveyden edistämiseen, ravitsemukseen, hyvinvointiin ja erilaisten elintapasairauksien ennaltaehkäisyyn. Me ei oteta kantaa mihinkään muoti-ilmiöihin eikä lähdetä suosittelemaan niitä kenellekään, vaan keskitytään näihin konkreettisiin, tutkittuihin tosiasioihin. Uskalla auttaa. Älä jätä pulaan. Facebookissa. Dikkaa meistä ja jakaminen kannattaa aina.